Hei, mä oon Anu Muhonen, oon Toronton yliopiston suomen kielen oppiaineen tai suomen kielen ohjelman apulaisprofessori. Ja olen täällä Solkissa vierailevana tutkijana nyt joulukuussa. Ja olen ollut täällä aikaisemminkin eri projekteissa. Kun mä sain vastata kysymykseen, että mitä kieli on, niin se on kyllä mun mielestä samalla tavalla samaan aikaan tosi mielenkiintoinen kysymys, mutta tosi haastava. On hyvin monenlaista kieltä. Kieltä voi ajatella systeeminä, tai kieltä voi ajatella resurssina, tai kieltä voi ajatella käytön kautta, tai kieltä voi ajatella sen merkityksen kautta, tai kieltä voi ajatella identiteetin merkitsijänä. Jos ajatellaan vaikka suomen kieltä, niin suomen kieli voi olla oppijan kieltä, suomen kieli voi olla äidinkieltä, suomen kieli voi olla Suomessa syntyneen ihmisen äidinkieli, tai suomen kieli voi olla ulkomailla syntyneen suomenkielisen äidinkieli. Ja suomi voi olla myös sellaisen kieli, joka on muuttanut Suomeen tai Suomesta pois. Eli nämä ovat joitakin määritelmiä siitä, mitä mulle tulee spontaanisti mieleen sanasta kieli. Tutkijana mä olen tehnyt aika paljon tutkimusta monikielisyydestä ja kielen merkityksestä ja kielen ja identiteetin yhteyksistä. Ja haluaisin nähdä kielen sellaisena resurssina ennen kaikkea. Mä ajattelen ja tutkimuksenkin perusteella koen, että jos ihminen on niin kuin monikielisyyteen syntynyt tai monikielisyyteen kasvanut, niin silloin ehkä kieli on enemmän sellainen resurssi, semmoinen käytössä näkyvä resurssi. Ja usein mä tykkään käyttää sellaista termiä kuin kielentäminen, koska mä ajattelen, että ihmiset, joilla on monta resurssia, monikieliset resurssit käytettävissä, niin he ei ehkä välttämättä ajattele puhumansa kieliä. Voisin antaa tästä yhden esimerkin. Mulla on esimerkiksi, kun matkustan maailmalla mun lasten kanssa, jotka osaa montaa kieltä tai puhuu montaa kieltä, niin he käyttävät suomea ja ruotsia niin kuin päivittäin keskenäisessä kielikeskustelussa yleensä perheen kanssa. Ja sitten kun me ollaan takseissa, niin taksikuskit usein kysyvät, että mitä kieltä te puhutte? Ja usein me ollaan siellä takapenkillä ja mun seurassa lapset usein puhuu suomea ja keskenään ruotsia tai englantia, mutta kun se kysymys tulee, niin he arvaa, että se ei ollut ainakaan englanti. Ja usein kun se kysymys tulee, niin lapset sanoo, että äiti, mitä kieltä me puhuttiin? Eli he kuiskaa muuta, koska he ei niinku tiedosta sitä, että he puhuu kielillä. Ja tämä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, mitä monikielisyyteen kasvaneet lapset ajattelee kielestä. Tutkijana ei varmaan ole niin tärkeä se, että ymmärtää, tai on tärkeää tiedostaa erilaiset näkökulmat, miten kieli voi nähdä. Mutta tutkijana on tärkeää määritellä se, mikä on just sun tutkimukseen liittyvä näkökulma, mikä on just sun tutkimuksen se lähtökohta, mihin viitekehykseen se kieli määritellään. Ja kuten sanoin, niin mun tutkimuksessa aika usein se on ollut sellainen resurssi, monikielinen resurssi. Minkä tahansa tutkimuksen tekemisessä on tärkeää se, että tiedostaa nämä muutkin näkemykset kielestä, mutta totta kai aina pitää valita se oma näkökulma. Kunhan sen perustelee hyvin ja tiedostaa hyvin ja määrittelee siihen omaan tutkimuksen viitekehykseen, niin silloin ei ole yhtä oikeaa tai väärää käsitystä kielestä.